Yksi niistä on kurjenmiekkakasveihin kuuluva Laperosia seleculis. Sen mesi on pitkän kukkatorven pohjalla useimpien kärpästen ulottumattomissa. Ainoa poikkeus on Prosoeca-sukuun kuuluva pitkäkärsäinen kärpänen. Sen imukärsä on 2 kertaa niin pitkä kuin sen ruumis. Kärpänen imee vettä imukärsällään kuin pitkällä pillillä. Juuri kun kärpänen ulottuu veteen, sen pää koskettaa kukan heteitä ja siihen tarttuu kerros siitepölyä.